Jos lähdetään liikkeelle paneelikeskustelun kanssa ihan nyt, kuinka se sanotaan, villakoiran ytimestä. Mikä nykyisessä apteekkijärjestelmässä teidän mielestä toimii hyvin ja mikä puolestaan edellyttää kehittämistä? Haluaako kuka aloittaa? Haluaako Tuija aloittaa? Ne pöytämikit tosiaan, niin sitten sitä nyt punaisena olevaa nappia painamalla muuttuu vihreäksi, niin silloin saadaan saliin ääni ja sitten vielä siihen laatikkoon puhumalla, niin se välittyy myös tuonne striimiin. Vähän vaikeuskerrointa. Eli mä ehkä en nyt katso niinkään suoraan ministeriön näkökulmasta. Mä katson vaan osin käyttäjän ja tuolta terveyspalvelujärjestelmän suunnasta, jossa on pitkään toiminut perusterveydenhuollossa, niin mä näen, että meillä on kohtuullinen saatavuus tai ennemminkin kohtuullinen saavutettavuus. Et meillä on kun yleisesti, meiltä lääkkeet löytyy helposti, mutta sitten meillä on semmoisia, kun terveydenhuollon näkökulmasta on mustia pisteitä meidän vanhusten hoivaan liittyvä lääkeasia on, sanoisin, että se on sikamaisen huono. Mä oon kuullut niitä raportteja, mitä Valvira ja Avi ovat nyt antaneet, ja ne ei kyllä kestä päivänvaloa sitä, mitä sieltä löytyy. Ja osittain se, että se on huonolla tolalla, niin johtuu siitä, että meidän järjestelmä ei vastaa sen tarpeisiin. Mutta keskeisesti se mun mielestä toimii hyvin. Ja mikä se toinen kysymys oli? Se oli, että mitä pitäisi tehdä. Niinkö? Kyllä. Se onkin aika vaikea kysymys. Mä ajattelen niin, että se voidaan toteuttaa monella tavalla. Mä en sano, että mitä pitäisi tehdä, vaan mä näen niin, että pitää olla tavoitteet, jotka pitäisi toteuttaa, ja sinne on sitten monta reittiä. Ja mä näen, että noin rationaalisen lääkehoidon asiat pitäisi toteutua, riippumatta siitä, että mitä sillä järjestelmällä itsessään tehdään. Hyvä, kiitos. Haluatko Eija jatkaa? Joo, tätä jakelujärjestelmää valvovana virastona, niin pitäisi kyllä totisesti katsoa peiliin, jos niin tässä olisi jotain aivan niin dramaattista ongelmaa. Meillä on tällä hetkellä liian monta asiaa. Meillä on hyvä, turvallinen, toimiva järjestelmä, mutta se ei tietenkään tarkoita sitä, että kun maailma muuttuu, ettei sitä pitäisi kehittää. Viimeaikaiset keskustelut ovat nimenomaan fokusoituneet tähän apteekkijärjestelmään, mutta aivan kuten näissä aiemmissa esityksissä on, tämä on iso kokonaisuus, ja yhtä kohtaa muuttamalla niin voidaan aiheuttaa johonkin toiseen kohtaan aikamoisia ongelmia. Mutta jos mietitään meidän esimerkiksi apteekkijärjestelmää, meillä on järjestelmä, joka on maankattava, ja siellä on lääkealan ammattilainen saatavilla jokaiselle lääkkeen hankkijalle. Toisaalta tämä järjestelmä ja lupajärjestelmä myös takaa sen, että sinne pienimpiinkin apteekkeihin ainakin tähän asti on ollut vielä saatavilla apteekkareita ja vielä innokkaita, koska tässä on tämä urakiertomahdollisuus, eli se toisaalta takaa sen, että pieniin apteekkeihin riittää apteekkareita, mutta myös sen, että nämä apteekkarit pyrkiessään urallaan eteenpäin jatkuvasti kouluttautuvat. Se liittyy tähän urakiertoon. Eli se ruokkii myös sitä ammattitaidon jatkuvaa ylläpitämistä. Siellä on tiettyjä ongelmia, joita Heidikin tuossa puheessaan nosti esille. Valvovana viranomaisena nähdään, että me suhteellisen pienillä resursseilla pystytään niihin ongelmiin puuttumaan. Toki joskus joudutaan olemaan siellä poliisin roolissa, niin kuin oli, ja se ei välttämättä ole se kiva rooli, mutta toisaalta suht vähäisillä resursseilla nykyistä järjestelmää pystytään valvomaan. Se, että varmasti niin kuin enemmän resursseja pitää käyttää siihen keskusteluun ja sen kehittämiseen. Sitten jos mietitään sitä uudistamistarvetta kaiken kaikkiaan, minusta on tärkeää, että ensimmäiseksi määritellään. Me ollaan kymmenkunta vuotta puhuttu siitä, että lääkejakelun pitäisi olla niin kuin oleellisempi osa sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmää ja toimia siinä. Mitä se konkreettisesti tarkoittaa?
siinä mielessä, kun tietää, että nämä on ammattilaisia kaikki, jotka tässä järjestelmässä toimivat, jos on selkeä tahtotila, mitä se tarkoittaa, mitä pitää tehdä, niin kyllä tämä järjestelmä ainakin tähän asti on aina tehnyt sen, mitä tuota, siltä on odotettu. Mutta näiden niin kuin tavoitteiden konkreettinen määrittely. Ja sitten toisaalta myös täytyy haastaa siellä toimijoita siellä järjestelmässä, että pitää mennä mukaan tekemään sitä asiakkaan lääke- ja lääkitysturvallisuustyö, tuoda sitä osaamista ja asiantuntemusta esille, jotta myös järjestelmän ulkopuolella huomataan, että täällä on kapasiteettia, jota voidaan käyttää. Esimerkiksi tämä hoivapalvelukysymys, niin se on tosi surullista, jos ajatellaan, että siellä puhutaan lääkekaauksesta ja ongelmista. Ja muutaman 10-100 metrin päässä on yleensä apteekki, jossa tasan tarkkaa tiedetään, miten lääkkeiden kanssa pitäisi toimia. Miksi sitä ei ole käytetty? Miksi ei ole menty ja tarjottu sitä osaamista sinne? Tämä on ehkä semmoinen, jonka mä niinku tälle niinku toimijoille haastan. Menkää nyt ihmeensä panemaan sinne lääkehoidot kuntoon. Se on hyvä ja selkeä viesti. Kiitos. Maria, ole hyvä. Huomenta kaikille. Mä tuon sitten yliopiston näkökulmaa ja sitten oltu mukana kaikennäköisissä kehittämishankkeissa tuolla terveydenhuollossa, ei pelkästään apteekeissa, vaan taas otessa. Ja hienoa, että tämä ratiohjelma on tehty ja sitten tästä tämä jatkokeskustelua käydään. Sitä kautta, että löytyy tähän uusia keinoja, millä tavalla tätä lääkehuoltoa voidaan kehittää tätä prosessia. Ja mulla on muutama sellainen asia, mikä yhdistyy ehkä se kehittäminen ja sitten, että mitä heikkouksia ja mitä toimivuutta on. Eli mä ehkä lähtisin liikkeelle nyt tästä lääketaksasta. Sitähän me kauheasti keskusteltu näissä, sanotaan, että silloin kun tuli viitehintajärjestelmä, meillä on tutkimustietoa siitä, että siinä vaiheessa oikeastaan apteekki ja toiminta aika paljon muuttui, koska siinä vaiheessa, kun tuli viitehinta, mikä on sinänsä ihan tärkeä, niin siinä ei sitten katsottu, että millä tavalla se vaikutti apteekkien talouteen. Ja nyt mun mielestä pitäisi niinku tarkastella sitä, että apteekkeilla on paljon palveluja, ja nimenomaan sellaisia palveluja nyt olemassa, jotka me tarvittaisiin soteen päin, että me saataisiin se lääkekaos hallintaan. Ja nyt oikeastaan se kipuilu on ollut 10 vuotta siinä, että millä tavalla sitten ne pystytään niin kuin tavallaan viemään käytäntöön ne tämmöiset apteekki- ja sote-palvelut. Ja siinä pitäisi niin kuin mun mielestä lääketaksassa ottaa huomioon se, että siellä on niin kuin tämä peruslääkkeen toimittaminen plus sitten nämä tämmöiset, jotka on niin kuin tätä lääkitysturvallisuutta varten suunniteltuja palveluja, joissa on myöskin sitten osaaminen. Ja osahan niistä tapahtuu myöskin sillä tavalla, että ne on avin hyväksymiä palveluja. Eli tavallaan se, mihin meidän pitäisi mennä, niin nyt kun suunnitellaan tätä sotea eteenpäin, niin apteekit on mukana kiinteästi siellä suunnitteluryhmissä. Ja nyt oikeastaan, mitä on tapahtunut, niin tuolla maakunnissa ja sairaanhoitopiireissä, niin apteekit jää yleensä ulos niistä suunnittelutyöryhmistä. Ja silloin ne jää niin kuin tavallaan sinne sivuraiteille suhteessa siihen, millä tavalla palveluja kehitetään. Ja sen takia sitten tapahtuu tätä, mitä Eija sanoi, että vieressä on täys katastrofi päällä ja meillä olisi vastaus tavallaan siinä ihan samassa korttelissakin joskus. Eli tavallaan tätä siiloutumista pitäisi pystyä vahvasti sieltä viemään pois. Ja sitten tämä HTA-keskustelu oli maanantaina aika vahvasti ja siellä tuijotetaan niitä lääke-HTA-asioita, niin kuin lääkevalmisteen HTA:ta. Mutta meidän pitäisi myöskin tarkastella sitten näitä erilaisia palveluja ja muita, millä pystytään sitten sitä lääkekaosta hallitsemaan. Koska kukaan ei ole laskenut sitä hintaa, mikä aiheutuu yhteiskunnalle niistä huonosti suunnitelluista lääkehoidoista, jotka on suorastaan haitallisia ja voi aiheuttaa ne potilaille paljonkin kärsimystä ja jopa kuolemaa. Ja sitten vielä yksi itsehoito. Ja se pitäisi nähdä myöskin osana tätä sote-kokonaisuutta. Nyt se jää ulkopuolelle ja aina sitä keskustellaan vaan siitä, että myydäänkö niitä lääkkeitä ruokakaupassa vai apteekissa. Se pitäisi nähdä ihan selkeästi osana sitä meidän terveyspalvelun jatkumoa. Eli se, että on vaivoja, joita voidaan hoitaa itse ja siinä jos apteekki ja terveydenhuollon nämä yksiköt olisi paremmin keskenään sopinut, millä tavalla sitten, että mitkä hoidetaan apteekissa ja mitä apteekissa tehdään niissä tilanteissa, niin silloin me pystyttäisiin niin tavallaan sitä integraatiota lisäämään ja tavallaan, että siitä tulee se jatkumo sitä potilaan hoidosta. Ja mun mielestä sitten myöskin näitä asioita pitäisi tutkia ja tarkastella enemmän sieltä lääkkeiden käyttäjien näkökulmasta, nimenomaan siitä hoidollisesta näkökulmasta, mikä on se hoidollinen tarve meidän
yhteiskunnassa, ja se on valtava. Ja nyt tuntuu, että sieltä ne suojarakenteet on hävinnyt paljon, ja esimerkiksi lääkäreitä ei ole enää olemassakaan oikeastaan kotihoidossa, eikä muualla siellä on lähihoitajat, jotka joutuu sitten handlaamaan ne lääkkeet, ja niillä on hirveä tuska siitä, mitä ne joutuu tekemään. Et meillä on isoja ongelmia, me pitäisi mennä sinne ruohonjuureen, että me pystyttäisiin tavallaan löytämään niitä ratkaisuja. Hyvä, kiitos. Sitten Hannu. Joo, mulla on omaishoitotausta ja mä oon pääkaupunkiseudun omaishoitajat ry:n kouluttama kokemusasiantuntija omaishoidossa. Ja mä oon vasta vuoden vaihteessa tammikuussa aloittanut lääkeinformaatioryhmässä, että kyllä mä enemmän puhun omaishoitonäkökulmasta, et en ole ammattilainen kyllä vielä näissä. Ja jos apteekista niin kun mitä niin kun toimivaa hyvää on, niin kyllähän se on selvää, että näitä apteekkeja on niin tiheästi, että se ei tuota ainakaan tuskaa omaishoitajalle asioida apteekissa. Ja että sieltä saa hyvää ja kansantajuista neuvontaa. Mä oon kuullut jonkun sanovan, että jos kysy apteekista, että sieltä sitä tiedetään, mitä on. Mutta sitten jos ajattelee sitä uudistamista tai kehittämistä, niin varsinkin omaishoitajalle, jolla on aika tämmöinen rutinoitu se päivä, niin kun lähdet hakemaan lääkkeitä, niin joka kerta on se, että sä et saa kaikkia lääkkeitä. Joku lääke, sitä sanotaan, että huomenna kello 13 jälkeen se olisi noudettavissa, niin se tuo aina ylimääräistä tuskaa. Ja se, että nykyään tuntuu, että se onkin yleistynyt se, että kun lääkäri määrää lääkkeen, niin apteekki tarjoaa korvaavaa lääkettä. Että sä et saakaan sitä, mitkä lääkäri on määrännyt. Ainakin itselle tulee semmoinen tunne, että haluaisin sen lääkkeen, jonka lääkäri on määrännyt. Mutta ehkä siinä tällä kertaa ensimmäisenä. Hyvä, kiitos. Ja Kirsi, ole hyvä. Joo, huomenta kaikille. Tähän kysymykseen siitä, että mikä toimii hyvin ja mikä edellyttää uudistamista, niin ensinnäkin täytyy todeta se, että meillähän on niin kuin hyvin ja laadukkaasti toimiva apteekkijärjestelmä ja kaikki se hyvä, mikä siinä järjestelmässä on, niin se on tärkeää, että mitä tehdään, niin tämä hyvä säilytetään. Sitten mikä niin kuin kilpailu- ja kuluttajaviraston rooli tässä asiassa on, niin se on kysyä sitä, että mitä kilpailu voisi sitten tuoda hyvää tässä apteekki- ja lääkejakelumarkkinassa. Ja tässä on niin kuin se meidän tietty osaaminen, mikä liittyy siihen, että millä tavalla markkinoita pitää avata kilpailulle, millä tavalla pitää kilpailuttaa, jotta kuluttaja- ja kansantalous siitä hyötyy. Ja siis kilpailu ei ole koskaan itsetarkoitus. Me tiedetään tilanteita, missä markkinat avataan kilpailulle ja sitten käykin niin, että hinnat nousee tai laatu heikkenee. Se käy sellaisissa tapauksissa, että se kilpailu ei siellä toimikaan hyvin. Ja sen takia, kun avataan markkinoita, niin pitää olla kaikki palaset kohdallaan. Pitää etukäteen suunnitella ja miettiä, että tehdä tämmöinen niin kuin kilpailun tiekartta siitä, että mitä itse asiassa ollaan tavoittelemassa ja millä tavalla ja miten tämä systeemi oikein sitten kokonaisuudessa tuottaa jotain hyvää. Ja me ollaan nähty onnistuneita avaamisia kilpailulle, me ollaan nähty onnistuneita kilpailutuksia, epäonnistuneita kilpailutuksia. Ja tältä osin nyt näihin apteekkimarkkinoihin liittyen täytyy vielä ottaa huomioon sitten, että tässä on kysymyksessä niin kuin erityinen tuote. Nyt kun sanoin alkuun, että täällä toimii moni asia hyvin, niin mitä sitten kilpailulla hyvin suunniteltuna voisi olla tänne tuotavaa, niin nyt ensinnäkin kysymys kustannuksista, siis kysymys siitä, ja oikeastaan me nähdään tämä niin kuin laajempana kysymyksenä, että hankkiiko Suomi lääkkeet järkevimmällä mahdollisella tavalla, jakeleeko ne järkevimmällä mahdollisella tavalla, minkä verran yhteiskunnalta menee tähän kustannuksia. Me tullaan tekemään tästä huolellisempi vaikutusarvio, mutta ehkä niin kuin voi todeta, että se näyttää siltä, että niin kuin tämä kustannukset, mitä Suomella menee lääkejakeluun yhteiskuntana, on tarpeettoman korkeat. Että me voitaisiin tämä edullisemmin järjestää ilman, että me vaarannettaisiin tätä lääkkeiden turvallista ja hyvää
jakelua. Ja siinä sitten kilpailulla voi olla roolia, tietysti on mahdollista, että niin kun jo jotain tälle pystytään tekemään ihan niin kun tähän apteekkitalouteen liittyen, niin kun liittyen lääketaksaan ja apteekkiveroon ja tähän kokonaisuuteen. Ja sitten kysymys siitä, mikä se kilpailun rooli on toisaalta suhteessa siihen, mitä yhteiskunta sitä maksaa, mitä kuluttaja maksaa. Sitten jos miettii sitä laatua, niin siellä ehkä niin kuin, ja saatavuutta siellä on ehkä niin kuin vähemmän saavutettavissa, mutta kyllä sielläkin tämä niin kuin ketteryyspuoli, hyvin toimiva kilpailu sitten voisi tarjota ketterämpiä palveluita eri tilanteisiin. Meidän tehtävä on niin kuin, mun mielestä on mainio tämä tiekartta, mikä tässä on olemassa, niin tämä on niin laaja kokonaisuus ja me katsotaan sitä sitten omasta vinkkelistä ja niin kuin sitä kilpailun tiekarttaa. Mun mielestä se on niin kuin tärkeää, että jos ja kun poliitikot päättää, että tänne kilpailua niin mahdollistetaan, että siinä on myös semmoinen, niin kuin, että jos sitä tehdään ja se on järkevää tehdä asteittain, niin että siinä on niin kuin, kuitenkin se kokonaisuus pysyy hallussa, niin että tiedetään, mitä ollaan kokonaisuutena tekemässä ja mihin ollaan pyrkimässä. Ja me ollaan sanottu, että me maaliskuuhun 2020 mennessä niin tehdään tämmöinen vaikutusarviointi, mikä sitten me ollaan vielä niin kuin sitä miettimässä niitä tarkkoja, niin kuin kristallisoimassa sitä, että mitkä on ne kysymykset, joihin me erityisesti keskitytään tässä selvityksessä. Ja me samaan aikaan tarkistellaan tätä kokonaisuutena, niin sitten on tämä viitehintajärjestelmä, joka niin kuin lyhyesti ottaen näyttää siltä, että ei toimi optimaalisesti, että Suomi saisi geneeriset lääkkeet edullisilla mahdollisella tavalla, ja sitten tämä lääkkeiden hankinta Suomeen isolta lääkeyhtiöltä näyttää myös, että sielläkin voisi olla tehostamisen varaa meidän hankinnassa. Joo, kiitos. Hyvä. Kiitoksia näistä. Täältä koitan bongailla skreeniä tulleita kommentteja, jos koittaa ihan tähän ensimmäiseen keskusteluteemaan liittyen ottaa semmoisen nopean erikoisen. Isoja kysymyksiä, mutta katsotaanko niihin lyhyitä vastauksia. Täällä on ihan suoraan Marjalle osoitettu kysymys tuohon äskeiseen kommenttiisi, minkä esitit, niin miten tämä viitehintajärjestelmä on vaikuttanut apteekkitalouteen? Tällainen kysymys tullut. Joo, se mihin mä viittasin, niin liittyy siihen, että apteekit on lähtenyt sen jälkeen niin ehkä vahvemmin tämmöisiä aktiivisia myyntikampanjoja tekemään, eli tavallaan se fokus on siirtynyt siitä perustyöstä ehkä enemmän niin kuin siihen semmoiseen myyntiin, erilaiseen lisämyyntiin ja muuhun, mikä on nähty, eli tavallaan se pitäisi korjata mun mielestä sillä lääketaksalle, koska esimerkiksi Englannissa, jos otetaan, siellä on hyvin toimiva tämä perusterveydenhuolto ollut, niin siellä apteekeille on maksettu semmoista palveluista, jotka on selkeästi terveydenhuollosta johdettu, ja se on ihan niin kuin strategisesti, niin tämän tyyppisiä mun mielestä meillä pitäisi lähteä myöskin, koska silloin se myöskin suuntaisi sitä apteekin toimintaa semmoiseen, mikä olisi hyödyllistä meidän terveydenhuollon näkökulmasta. Ja tämä oli niin kuin oikeastaan se, mitä tämmöistä meille ei tehty niin kuin tavallaan tätä keskustelua ja suuntaamista, vaikka sille olisi tarvetta. Joo, hyvä. Kiitos. Sitten otetaan vielä toinen täältä. Kysytään, että miten sairaala-apteekkien vankkaa kokemusta laitosten lääkehuollosta voitaisiin hyödyntää nykyistä paremmin palveluasumisen lääkehuollossa, kun avoapteekit vastaavat niiden lääkehuollosta. Joo, ei, ole hyvä. Eli mennä ihan siihen rakennekysymykseen, niin lähtökohta on tietenkin, että missä se asiantuntemus on parhaiten saatavilla sille palveluun, niin sitä pitäisi hyödyntää. Ja varmasti sairaala-apteekki puolelta pystytään siihen tuomaan paremmin. Mutta mä lähtisin tässä kysymyksessä enemmänkin siihen, että kun ne palveluasumisyksiköt ovat siellä missä ne vanhukset ovat, vanhuksia ei ole vielä kerätty mihinkään niin kuin keskitetty sitä keräämistä, niin silloin se lähipalvelun toimivuus on kaikista tärkeintä. Et jos sen apteekin tehtävä tai sen, joka sen lähipalvelun antaa, on olla siellä mukana siinä arkipäiväisissä ongelmissa, niin silloin se lähipalvelu, ei se, että se tuodaan jostain kaukaa, vaan se, että jos siinä vieressä on sitä osaamista, niin näkisin, että siitä olisi kaikista eniten hyötyä. Toisaalta se auttaisi myös sitä lähipalvelua siinä, jos on pieni apteekki, niin pysymään pystymässä ja palvelemaan muutoin sitä aluetta. Sen sijaan, että sitä vastausta ja lääketoimitusta odotellaan niin kuin päiväkausia, kun se tarve on nyt. Joo, Tuija. Mä vielä jatkan sen verran, että
Nyt kun sote kaatui, niin me emme käynnistäneet kohtaa sote-lääkehuollosta, ja sehän olisi ollut meidän agendalla joka tapauksessa, jos sote olisi edennyt. Meidän olisi ollut pakko tarkastella meidän sairaala-apteekkien järjestelmää jo sen vuoksi, että se järjestelmismalli olisi ollut erilainen. Ja väitän, että siinä yhteydessä olisi päädytty suoraan keskustelemaan myös siitä, että mikä on niin kuin juuri palveluasumiseen, raskaaseen hoivaan liittyvä lääkehoito. En tiedä, mikä olisi ollut ratkaisu, mutta väitän, että meidän olisi ollut pakko katsoa myös sitä siinä yhteydessä ja miettiä sen roolia ja asemaa, koska se on myös asiakasryhmä, jonka kohdalla on niin älyttömän iso merkitys sillä turvallisella lääkehoidolla. Ne on monen lääkkeen käyttäjiä ja hauraita ihmisiä, niin ne riskit on paljon suuremmat kuin jollakin työikäisellä yhden lääkkeen käyttäjällä. Hyvä, kiitoksia tästä. Ehkäpä siirrytään seuraavaan keskusteluteemaan ja kokonaisuuteen. Miten teidän mielestä apteekkitoiminnan tulisi muuttua, jotta apteekit toimisivat lääkkeen käyttäjän ja yhteiskunnan parhaaksi rationaalisen lääkehoidon edistämisessä? Kuka haluaa tästä pienehköstä kysymyksestä ensimmäisen ottaa kiinni? Eija, ole hyvä. Mulla ei ole siihen semmoista täydellistä vastausta tietenkään, koska siinä on monta asiaa, joita pitää pohtia. Mutta kyllä lähtökohta sinällään niin on, ja jota on jo tässä useamman vuoden aikana tuotu esille, eli lääkkeen hinnan ja apteekkipalvelun kytköstä pitää nimenomaan niin kuin miettiä. Se, että se apteekilla ei pitäisi olla insentiiviä toimittaa niin kuin eri hintaisia lääkkeitä. Eli se, että maksetaan siitä mieluummin siitä lisäarvosta. En usko, että, tai sanotaan, että jos on tavoite, että siirretään lääkepaketti paikasta A paikkaan B mahdollisimman tehokkaasti, ja millään muulla ei ole kuin sillä hinnalla, millä se paketti siirtyy, niin silloin varmasti nykyjärjestelmällä keksitään niin kuin tehokkaampiakin tapoja. Varmaan useimmat teistä luki tuota viime sunnuntain Hesarista, miten halvalla tulee Kiinasta verkko tuota palvelutoimituksia. Mutta se, että se kytkös siihen hintaan niin on syytä katkaista. Sitten toisaalta meillä on hiljattain tehty tutkimusta lääkeneuvonnan kehittämisestä ja laadusta. Ja sieltä löytyy niitä kehittämistarpeita. Eli panostetaan siihen, mitä se asiantuntijuus siellä apteekissa on, siihen lääkitysturvallisuuden ja sen parantamiseen. Ja sitten totta kai pidetään huolta, että se apteekin talous on kunnossa, mutta muilla mekanismeilla kuin sillä hintariippuvuudella. Hyvä, kiitos. Tuli vielä suora kysymys, eli lääketaksa samaksi vaihtokelpoisten lääkkeiden kesken. Eijalle, oliko näin? En sano kyllä ja ei, vaan nimenomaan tämä on se, että me ei voida tehdä sitä yhdessä yössä, vaan meidän täytyy tehdä määrätietoista kehittämistä siihen suuntaan. Hyvä, kiitos. Haluatko Maria jatkaa? Joo, kiitos. Joo, mitä uudistettavaa, ehkä tuossa tulikin äsken jo vähän. Tavallaan, että apteekit toimisi osana sote-järjestelmää. Mun mielestä sellainen iso tavoite, mitä kohti pitäisi mennä. Ja tietysti lääkepolitiikka 2020 on lähtenyt siitä, että lääkehuolto on osa sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmää. Ja paljon on tapahtunutkin hyvää kehitystä siihen suuntaan. Ja nyt ratio-ohjelma ja nämä kaikki antaa mahdollisuuden siihen. Mutta mun mielestä sitä pitää vahvistaa nimenomaan silleen, että ne apteekit oikeasti tavallaan on mukana siinä suunnittelemassa sitä alueellista. Olipa se minkä näköinen tahansa se meidän sote-palvelujärjestelmä tulevaisuudessa, mutta että ne tulee hyödynnettyä ne resurssit, mitkä apteekeissa on, koska se on nyt tällä hetkellä hyödyntämätön resurssi monella tapaa, ja ne pystyisi tekemään paljon, ja me ollaan tehty tutkimusta, että ne haluaa tehdä. Suurin osa apteekkareista on ihan varmasti sitoutunut, tai on sitoutunut, ne tiedetään tutkimuksen kautta se, niin siihen, ja siellä on oikeastaan ristiriita ihan siihen suhteen, että mitä ne haluaisi tehdä, mitä ne tällä hetkellä kokee, että ne pystyy tekemään siinä järjestelmässä. Niin tämä on mun mielestä sellainen iso asia, minkä kautta niin tuollaista purkautumaan niin kokonaan se, että mitkä ne on ne tehtävät, ne apteekille, ja sitten lähtisi se evoluutio liikkeelle, ja me pystyttäisiin se
Ja koska meillä nythän on jo tietojärjestelmät yhteiset, terveysportti, kaikki nämä välineet, millä pystytään esimerkiksi lääkäriä riskiä hallinnassa työskentelemään, että kun me saataisiin vielä sitten tavallaan ehkä parempi access niihin potilastietoihin ja siinä yhteistyö toimivampi sitten sinne terveydenhuoltoon, niin nämä olisivat niinku sellaisia elementtejä, mitkä niinku olisivat uudistavia, kehittäviä. Hyvä, kiitos. Haluatko Hannu jatkaa tästä? No totta kai, niin kuin tässä on mainittukin jo, niin lääkkeiden hinnat pitäisi saada halvemmaksi, ja sitten kun ajatellaan, että tämä Suomessa ihmiset ikääntyy aika reilusti nyt tulevina vuosina, ja muistisairaus lisääntyy, niin kotona saattaa olla 2 iäkästä ihmistä, joilla on molemmilla lääkkeitä paljon. Niin kyllähän tällainen annosjakelu olisi niin kuin ihan selkeä helpotus siihen, turvallisuus, se toisi turvallisuutta, mutta se vaan on tällä hetkellä, mä en tarkkaa hintaa tiedä, mutta kallis, ja se pitäisi saada halvemmaksi ja sillä lailla, että se mahdollistuisi kaikille. Ja sitten nämä esimerkiksi lääkkeiden oma vastuu, niin jotkut haluaisi porrastusta siihen sen takia, että kaikki, kun on pienet eläkkeet, niin kaikki maksut tulee siihen alkuvuoteen, niin se auttaisi. Ja mä ajattelen sillainkin, että esimerkiksi kun paljon puhutaan sopimusasiakkaista, niin miksei voisi tehdä sopimusasiakkuutta oman apteekkinsa kautta, ja silloin saisi aina varmasti ne reseptilääkkeet sieltä apteekista, mitä lääkäri on määrännyt, eikä tarvitsisi miettiä sitä, vaikka ei olisikaan annosjakelua. Mutta nythän se ei käy, kun apteekillahan ei ole sinne omakantaan pääsyä asiakkaille. Ja siinä noin äkkiä tuli noin päällimmäiset. Hyvä, kiitos. Ja Kirsi. Jos mietitään, että tärkeää olisi se, että saadaan yhteiskunnan kustannuksia alas ja lisää ketteryyttä niin, että säilytetään kuitenkin niin kuin hyvät asiat ja tämä turvallisuus. Ja tuossa äsken totesin sen, että se ratkaiseva kysymys niin kuin siinä, että jos jotain avataan kilpailulle, on se, että toimiiko se kilpailu vai ei. Ja siinä, että kilpailu ei toimi, niin siinä suuri riski on se, että avataan markkinat ja sitten markkinat keskittyy niin paljon, että niin kuin hyötyä ei tulekaan. Ja siis keskittyminen ei välttämättä ole pahasta, siis niin kuin jossain tilanteessa jopa duopoli saattaa toimia tehokkaasti, mutta mitä keskittyneempi se markkina on, niin se suurempi riski on siitä, että se itse asiassa niin kun on siellä kartellia tai ei, niin se käytännössä toimii kartellin tavoin, milloin sitten näitä hyötyjä ei saada kuluttajille ja kansantaloudelle. Ja sen takia niin kun nyt tässä täytyy tarkkaan miettiä, että jos sitä kilpailua sinne tuodaan, että miten tämä tehdään. Meillä on yksi kanava jakelu, ja sellaisessa tilanteessa, missä vertikaalinen integraatio olisi sallittu, niin siinä on iso riski duopolista, joka ei välttämättä sitten toimisi kuluttajan ja kansantalouden eduksi. Mä ehkä vertaan sitä siihen, että jos meillä on vaikka keskittynyt päivittäistavarakauppa, niin jos olisi sitten, meillä olisi kahdella isolla toimijalla, niin toinen hallitsisi puolta elintarvikkeista siellä tukkutasolla, toinen sitten toista puolta tukkutasolla, ja sitten ne keskenään saisivat toisiltaan nämä, mutta sen niin kuin järjestelmän ulkopuolisen olisi aika vaikea saada sieltä mitään. Tämä on niin kuin yksi tämmöinen rajaehto, mutta se ei oikeastaan välttämättä ole riittävä. Meillä on Suomessa niin hyvin keskittymään taipuvaiset markkinat, ja nyt jos ajattelee tätä nykyistä tilannetta, missä on sitten tämmöistä niin kuin pienyrittelijäisyyttä kuitenkin sitten toisaalta niin kuin keskittymiselle saatavissa, mittakaavaetuja ja tehokkuutta, niin millä tavalla tämä tehdään niin, että se on järkevää, niin täytyy sanoa, että se on tällä hetkellä mietintä myssyssä, mutta toivottavasti meillä pian ajatus siitä kirkastuu, mikä tässä olisi järkevää. Ja sitten jos ajattelee vaikka tuota taksipuolta, niin on sitten kysymys näistä syrjäseuduista, että silloin kun kilpailu avataan, että tuottaako se kilpailu riittävästi palveluja myös sitten syrjäseuduille. Takseissa se selvästi on ollut ongelmaa. Se täytyy myös niin kuin etukäteen miettiä, että onko niitä tulossa tarpeeksi vai pitääkö siinä niin kuin yhteiskunnan jollain tavalla olla mukana. Tässä on joka tapauksessa yhteiskuntaa mukana, koska yhteiskunta niin kuin tämän lääketaksajärjestelmän kautta niin kaikissa tilanteissa niin maksaa osan näistä kustannuksista.
Hyvä, kiitos. Tämä oli yksi kysymys, mikä liittyy nyt siihen, mitä tekin jo totesitte, mutta järjestelmä tulee kannustaa nykyistä paremmin palvelujen tarjontaan, mutta kenestä maksaja? Jos avohoidon yksiköiltä ei vaadita, niin maksuhalukkuus on matala. Haluaako joku kommentoida tätä? Maria, ole hyvä. Mun mielestä siellä on sellaisia palveluja, mitkä pitäisi esimerkiksi Kela-korvauksia yhteydessä miettiä. Nythän meidän Kela-korvausjärjestelmä lähtee siitä ajatuksesta, että korvataan lääke, mutta siinä järjestelmää ei ole rakennettu sisään lääkehoidon vaikuttavuuden varmistaminen, tai se, että saadaanko me sillä oikeasti sitten sitä hyvää hoitoa tai hoitotulosta. Että meillä on tavallaan se seurantapuoli koko tässä tämän lääkehoidon toteutuksessa, niin se on vähän jäänyt ei ole sovittu siitä kunnolla, että meillä on pitkäaikaissairaita ja sitten ne voi olla ne lääkkeet jää päälle ja tavallaan vaikka verenpainepotilas on hyvä esimerkki, niin jos todetaan, että on pitkäaikainen verenpainetauti ja pitkäaikainen lääkehoito, niin mun mielestä siinä vaiheessa pitäisi sitten joko mitata se apteekissa, varmistaa silloin, kun ne käy siellä hakemassa lääkkeitä ja siitä niin tavallaan maksaa pieni korvaus tai sitten antaa sille kotiin mittari. Tuo verenpainemittari, että se ihminen itse pystyy seuraamaan sitä verenpainetta. Eli me pitäisi jotenkin uudella tavalla ajattelemaan sitä hoitoa, mitä me sieltä, se ei pelkästään niitä lääkepurkkien siirtyillä paikasta toiseen, vaan se lääkehoito ja mitä me sillä halutaan. Se on vähän niin kuin jos me tehdään leikkauspotilaille, me huvin vuoksi sitä tehdä, vaan sillä on joku tavoite sillä leikkauksella. Niin tässä on ihan sama juttu, meillä on samanlaisista vaikuttavista hoidoista kysymys. Joo, Kirsi, haluatko kommentoida vielä? Joo, kiitos. Jos halutaan lisää palveluita, niin kenestä maksaja, niin kyllä mun lähtökohta on se, että tällä hetkellä näyttää, että Suomi laittaa niin kuin kokonaisuutena yhteiskuntana niin paljon tähän lääkejakeluun, että jos me saataisiin se kilpailu siellä toimimaan, niin tällä samalla rahalla tai vähemmälläkin niin voitaisiin saada ideaalitapauksessa enemmän palveluja ja ketteryyttä. Tämä on niin kuin se perusjuttu siinä, mutta meidän täytyy vaan niin kuin miettiä, miten me se tehdään. Tuija. Ilmeisesti me ei tiedetty, viittaisiko kysyjä noilla avohoidon yksiköillä meidän näitä hoivapaikkoja, mutta tässä vanhustenhuollon lääkekeskustelussahan yksi kysymys on ollut se, että kunnat, jotka ovat esimerkiksi kilpailuttaneet yksityisen hoivan, niin ovat olettaneet, että se on kunnossa. Niillä on sopimukset, joissa puhutaan rationaalisesta lääkehoidosta ja sitten se vain ei ole toteutunut. Ja se on ehkä enemmän kysymys siitä, että tehdäänkö sitä, mikä on sovittu. Sen ei olisi pitänyt alun perinkään maksaa sen enempää, kuin onhan siitä maksettu jo nytkin. Et se ei ehkä ole niinkään meidän järjestelmää kehittämällä lisää tuossa kohtaa, vaan siitä, että nykymaailmassakin tehdään se, mistä on sopimus olemassa. Joo, odota saattoon. Joo, ihan samaa mieltä tuosta. Ja niin mun mielestä niin yksi tärkeä asia on kyllä tässä kokonaisuudessa se, että tämän niin kuin kilpailutuksien laadun takaaminen, koska siinä on täytyisi meillä on valtava määrä näitä hankintayksiköitä, jotka tekee tätä työtä, ja tähän tarvitaan lisää osaamista, jotta sitten osataan kilpailuttaa ne yritykset hyvin niin, että se kilpailu toimii, ja sitten että se yritys, joka on valittu, että sopimukset on laadittu niin, että siellä on automaattiset sanktiot ja kaikki on siellä katsottu kuntoon, että tämä on mielestäni niin valtakunnallinen asia antaa tätä niin kuin tukea tässä asiassa. Kyllä. Tuolla vilahti jossain aiemmissa kommenteissa nuo tietojärjestelmät, mutta ehkä vähän laajemmin tuo digitalisaatio. Se on myös kysymys, joka on tänne skreeniin on esitetty, että onko teidän mielestä digitalisaation mahdollisuudet syrjäseutujen lääkejakelussa otettu huomioon riittävällä tavalla. Täällä on esimerkkinä annosjakelu, verkkoapteekki ja verkkolääkäriasema. Mari. Kyllä niitä pystyy vielä kehittämään huomattavasti ja nimenomaan siihen hoidolliseen suuntaan. Ja meillä on jo joitakin tällaisia systeemeitä olemassa, joissa sitten on tavallaan mahdollisuus ottaa yhteys näihin ihmisiin, jotka siellä asuu ja pyrkii tulemaan kotonansa. Ja tämän tyyppisiä pitäisi niin kuin jatkossakin kehittää. Et tietysti on tämä logistinen puoli, mutta oikeasti se hoidollinen puoli, se on meillä ehkä niin kuin
Me ollaan mun mielestä me ollaan hyviä logistiikassa, mutta ehkä sitäkin pystyy tehostamaan, mutta se hoidollinen puoli, meidän pitäisi päästä niin kuin siihen keskusteluun, millä tavalla me saadaan se hoidon laatu. Ja tämä liittyy hoivakoteihin, tämä liittyy kotona tapahtuvaan hoitoon, omaishoitajiin, kaikkiin tavallaan ympäristöihin, missä sitä lääkehoitoa toteutetaan, koska siellä tulee turhia kuluja paljon siitä, että ne lääkehoidot ei ole kunnolla suunniteltu tai ne jää päälle tai monenlaisia tämmöisiä ongelmia. Ja tosiaan niitä kuluja pitäisi myöskin laskea, paljonko meidän tavallaan vuotaa, kun seulaa vähän sitä meidän systeemiä. Joo, ei, ole hyvä. Hiukan jatkaisin tuosta, koska nimenomaan niin, että siellä digitalisaatiosta varmasti saadaan lisää tuota hyötyjä, mutta meidän täytyy muistaa se, että meillä on, että ei ne syrjäseutujenkaan asukkaat kaikki ole samanlaisia, vaan siellä on ihan erilaisia niin kuin yksilöitä ja yksilöllisiä tarpeita. Eli on varmasti niitä, joille verkkoapteekkitoiminta on ihan hyvä palvelu ja jolla ei ole suurta lääketaakkaa, samoin kuin tämä annosjakelu. Toiminta. Mutta se, että siihen kytketään se lähipalvelu, jolloin saataisiin jollain lailla niiden ihmisten monilääkittyjen potilaiden lääkehoitokokonaisuus. Ei niin, että tilataan verkkoapteekista jotain tulee annosjakelulla ja sitten ohikulkeessa tuodaan, mistä tuodaan sitten sen loput. Missään ei ole sitä kokonaishallintaa niin kauan kuin me ollaan tässä tilanteessa, että se ei ole niin kuin rutiinitoiminta, että lääkäri automaattisesti nopeasti näkisi, kun hän määrää uutta lääkettä, että mitä kaikkia sillä ihmisellä on. Niin jotkut mekanismit täytyy niin kuin luoda sen tukemiseksi, että jossain olisi se kokonaisuus, mikä potilaalla on. Ja tässä tosiaan niin kuluttajat on, meillä on ihan toisista äärilaidoista, ne, jotka joskus tarvitsee jotain itsepalvelulääkettä tai yksittäistä lääkettä, ja sitten tosiaankin nämä monilääkityt potilaat, heikot jo vanhukset, joilla se on hyvin kriittistä, että mikä se lääketaakka on. Tuija. Mä voisin vielä osin tähän. Härpäkkeet häiritsee. Osin niin kun tähän niin jatkaa tuota kohtaa, missä täällä on kysytty sitä lääkehoidon seurantaa ja kenellä on intressi siihen. Niin mä en ainakaan halua päätyä Suomeen, jossa se ei ole kaikkien intressi. Mä en halua sitä maailmaa, jossa se ei ole intressi jo sieltä lääkkeen tekemisestä siinä, että tehdään lääkkeitä, jotka ovat vaikuttavia. Ja jotta sen niin kuin tehokkaan ja vaikuttavan lääkehoidon intressi ei ole kaikkien tekemistä, koska se on meidän potilaiden etu. Et se, jolle se ei ole tärkeää, niin sitten se on väärässä bisneksessä. Kyllä. Haluatko tätä joku vielä kommentoida? Ehkä tähän pieni lisämauste on yhdessä kommentissa, joka liittyy, että keskustelussa on jäänyt vähälle huomiolle, että apteekki on yksityinen palveluntuottaja, jolla on avosektorilla monopoli lääkehuollossa. Julkisen rahoittajan insentiivi on kustannustehokkuus. Joo, kiitos. Joo, tuohon kommenttiin on helppo yhtyä. Siis mä mietin, että keillä on niin kuin intressiä tehdä mitään, että missä kohtaa niin kun tulee nämä tilanteet, missä yksityiset yritykset tuottaa huonoa, niin se on se tilanne, missä meidän tulee syystä tai toisesta tämmöinen yksityinen monopolitilanne, missä kilpailu ei toimi. Silloin ei ole enää niin kun intressissä tarjota niitä laadukkaita palveluita, vaikka kunta on kilpailuttanut sen sopimuksen niin, että se yksityinen yritys siellä pystyy kustannuksia minimoimalla hyödyntämään sen sopimuksen tappiinsa, ja niinhän yksityinen yritys tekee. Niin kauan kuin se kilpailu toimii, niin silloin näillä yksityisillä yrityksillä on intressi pitää huolta myös lääketurvallisuudesta ja palvelusta ja kustannuksista, koska muuten he niin kuin menettää sen bisneksensä. Ja sen takia tämä niin kuin markkinatalous, silloin kun se kilpailu toimii, tuottaa sen kaikista parhaimman lopputuloksen. Mutta tämä niin kuin naiviusko siihen, että yksityinen yritys aina sen tekisi, niin se on onneksi Suomessa väistymässä. Yksi kommentti vielä tähän kilpailutukseen ja kilpailuun liittyen, eli kilpailutukset annosjakelussa aiheuttaneet jakeluhintojen laskun niin, että apteekkien palvelu jopa tappiollista. Eli annosjakelun kalleus ei pidä paikkaansa enää. En tiedä, onko se kaikilta osin näin vai onko tässä paikallisesti eroa kuinka paljon näiden kilpailutusten kautta, mutta tämmöinenkin kommentti tuli. Haluaako joku panelisteista ottaa nyt puheenvuoron? Sitten mä käännyn yleisön puoleen, olisiko täällä muun kuin Screenion kautta ihan ääneen lausuttavia kysymyksiä ja kommentteja meidän panelisteille. Vielä yhteen semmoiseen olisi aika. Joo, ole hyvä.
kommentoi tässä kahta väärinkäsitystä, mitä on tullut esiin. Ja näkökulma tässä potilaiden näkökulma ja julkistalouden näkökulma. Luulen siitä jotakin ymmärtää. Eli tämä apteekkivero tuli alussa esiin, tämä fiskaalinen merkitys. Se on käytännössä mitätön. Eli puhuja kommentoi apteekkiveron fiskaalista merkitystä ja pitää sitä vähäisenä. Ja sitten se mitä ei siirrytä taskusta toiseen, veronmaksajan taskusta toiseen, se loppuun maksaa potilaat. Kysymys olisi kaikille paneelisteille, että mitä mieltä on semmoisessa erossa, joka kohdistuu sairastamiseen. Ja sitten tämä toinen määrinkäsitys liittyy tähän, että lääketaksa, se on meillä ongelmallinen kaiken kaikkiaan, mutta se suuri ongelma on siellä suhteellisen halvoissa lääkkeissä, eli valtaosa kustannuksista tulee sieltä ensimmäisestä kategoriasta, eli tukkuhinta alle 47 euroa. On ongelmia siellä kalliissa lääkkeissä, mutta siis iso raha pyörii niistä lääkkeissä, missä on valtavat volyymit. Eli tässä tuli esiin nämä niin lääketaksa ongelmat kalliin lääkkeiden osalta, mutta ei ole tätä noin kuin valtaosa rahasta pyörii kuitenkin suhteellisen edullisissa lääkkeissä. Kyllä. Eli hän kysyi verotuksesta ja lääketaksasta. Ja panelistit, kuka haluaa vastata, kommentoida? Jos mä voisin tästä kilpailunäkökulmasta tähän todeta, niin siis täytyy ilman muuta, niin kuin tässäkin on todettu, niin tarkastella kokonaisuutena tätä systeemiä ja sitä, että minkä verran sitten Suomi tätä kautta tästä maksaa, minkä verran kuluttajat tästä maksaa. Ja se kyllä näyttää, jos niin kuin ajattelee ihan tämmöistä niin kuin normaalia PK-yritystä, ja joka ottaa riskiä ja sitä kautta saavuttaa sitten kannattavuutta ja sitten vertaa näitä apteekkien kannattavuutta, niin se näyttää, että tämä kokonaisuus tuottaa erittäin kannattavan apteekkitoiminnan. Siis niin kuin voitothan on tosi hyvästä kansantaloudelle silloin, kun ne kannustaa innovoimaan ja parantamaan sitä palvelun laatua, mutta tämmöisessä yksinoikeusjärjestelmässä, niin silloin tämä kokonaisuus pitäisi tehdä niin, että Suomi hankkii tämän lääkejakelun kuluttajille ja kansantaloudelle toisella tapaa. Että tämän, niin kuin se on oikeastaan riippumaton melkein siitä kilpailun avaamisestakin, että tätä lääketaksa ja apteekkiveroa kannattaa niin kokonaisuutena tarkastella. Hyvä, kiitos. Haluaako panelisteista joku vielä kommentoida tätä? Tai ehkä muuten viimeisinä sanoina nyt tähän paneeliin lähettää vielä terveiset. Jos tuntuu, että sananen arkku on tyhjennetty, niin annetaan panelisteille aplodit. Ja aplodit myös yleisölle. Sinne tuli hyviä tarkentavia kysymyksiä, joihin mun mielestä kiitettävällä tavalla panelistit pysty keskustelun tuoksinassa ottamaan kiinni ja niistä jatkamaan.